Mä oon Bogomil One Vision Automotivesta ja tämä on JAC E30X. Tämä B-segmentin JAC on täyssähköauto. Kyseinen yksilö on Style-varustelutaso, joka omaa 51,5 kWh korkeajänniteakun, jolla sitten WLTP mukaan pääsee 374 kilometriä. Latausportti löytyy tästä vasemmasta etukulmasta, 11 kW kolmivaiheinen AC-puoli. Piikkiteho DC:llä on ilmoitettu 64 kW, eli riittävä tämän kokoiselle akulle. Sitten kyseinen varustelutaso omaa V2L-toiminnon, eli autosta pystyy ikään kuin jakamaan virtaa vaikkapa sähkösirkkeliin tai mitä kukin ikinä käyttää, mutta jatkojohto niin sanotusti ja 3,3 kW on sitten teho, mitä autosta saadaan irti, eli aika näppärää. Kyseessä kun on täyssähköauto, niin varustelutaso pitää olla myös sen mukainen. Tästä esimerkiksi JAC:sta löytyy lämpöpumppu, ja sitten kun on Style-varustelutaso, niin meillä on vähän isompi infotainment-näyttö, 15,6-tuumainen on tämä näyttö. Uskaltaisin väittää, että on jokaiselle riittävä. 360-kamera löytyy myös täältä Style-varustelutasossa, eli pysäköinti esimerkiksi ahtaassa tilassa niin on aika näppärää ja helppoa. Penkin lämmitys luonnollisesti löytyy ja sitten Style-varustelutason myötä tulee myös penkin viilennys eli kesätulkoon. Ja sitten tietenkin appitoiminto löytyy, eli pystyy vaikka talvella laittaa esilämmityksen tai sitten kesällä vaikka viilennyksen, niin mukava tulla autoon säässä kuin säässä. Kyseinen malli on pituudeltaan reilu 4 metriä ja kuten melkein kaikissa sähköautoissa niin on fiksusti hyödynnetty tätä matkustamotilaa, eli täällä takanakin viihtyy hyvin. Sähkölasit tietenkin löytyy joka nurkasta ja takalaseissa on myös kummennus. Reilu 300 litraa on tavaratila, eli aika perinteinen B-segmentin kokoluokan tavaratila. Mahtuu siis hyvin kauppakassit tai mitä kukin ikinä kuljettaa. Style-varustelutason myötä tulee panoraamalasikatto, aika makea lisä, joka tuo sitten kivasti valoa kabiiniin. Meillä One Vision Automotivella on erä juuri näitä E30X Style-varustelutasolla olevia esittelyautoja erittäin edulliseen hintaan. Kysy rohkeasti lisää ja tuu tsekkaamaan tää B-segmentin täyssähköauto. Nähdään siis Klaukkalassa. Se on moro!